Hyvää päivää ja tervetuloa Damon kaappaan. Kuulepa, nyt se on... Sinä taas. Minulla nyt ei ole kyllä sinulle puhdasta pilliä vaihtaa, mutta ei tule sinua ennenkään haitannut. Kyllähän se minä näistä veristävistä silmistä ja paskaisemmasta arvasin, että tästä tulee minulle onnenpäivä. Olkaa hyvä, tervetuloa. Oh,
Maakaasuojuskangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella! Ei hätää! Tilaa uudet korisarjat! Meiltä! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Lujaa laatua! Lasikuidusta! Tätä kehkaa et voi jättää väliin. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä aliviestän oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään! Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää! Meiltä tehoihmeet suoraan nousevan auringon maasta! Tuplakaasari! Peltipakosarja! Tehovaimennin! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Alivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkäden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmat.